Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa Sapuskanurkan pariin. Tänään meillä on luvassa pitkästä aikaa ravintolahaaste. Nimittäin olin tuossa viime viikonloppuna Tampereella. Ja siellä oli pienimuotoinen tubemiitti meillä. Siinä oli Hannu Kanerva ja IMS Vlogs ja sitten Janne Mäkitaipale eli Janne vs Food. Laitan linkit vielä herrojen kanaviin tuohon alapuolelle, jos haluatte käydä katsomassa, eli myös tämmöisiä syömisvideoita tekee kaikki. Ja siinä oli sitten, käytiin herrojen kanssa Tammelan torilla siinä ja jutskattiin vähän ja käytiin Pantsovillassa syömässä ja sen sellaista aika meni nopeasti siinä turistessa ja sitten siinä oltiin sitten, emäntä oli mukana matkassa, niin oltiin sitten yötä myös Tampereella ja seuraavana päivänä sitten ennen kuin lähdettiin kotiin, niin ajateltiin, että käytä syömässä. Mä sitten mietin, että pitäisikö käydä tuolla ravintola Huukissa testaamassa tätä Nagamoritz-siipihaastetta. Ja suunnattiin sitten sinne, ja sehän on tosiaan kiveheiton päästöstä Ratinan stadionilta. Mä pistän linkit tuohon sinne kotisivulle, että jos jotakuta kiinnostaa kyseinen ravintola, niin voi käydä sieltä katsomassa. Tosiaan tämä haaste on ollut siellä aika pitkään, siellä näin sen Hall of Fame-listan, niin siinä oli 2015 vuodeltakin näin porukkaa, että kyllä se ainakin viitisen vuotta on ollut se haaste menossa. Ja jos katsotaan nyt niinku haasteen säännöt ja koko ajatus, eli siinä on tosiaan 8 tulista vinksiä, semmoisella erittäin tulisella kastikkeella. Ja homman nimi on se, että sun pitää syödä kaikki ne siivet siitä. Ja sitten siellä on se soosi siellä pohjalla, siinä tuli lusikka mukana, niin sä sitten lusikoit ja syöt sen kaiken soosinkin sieltä pohjalta. Ja et saa juoda, etkä syödä mitään muuta siis haasteen aikana muuta kuin ne siivet. Ja aikarajaa siinä ei ollut, eli sitä saa tehdä niin kauan kuin haluaa. Mutta jos tosiaan selviää, niin pääset sitten Hall of Famein, eli sinne saat nimen taululle. Ja se tauluhan oli tosiaan, mä pistän nyt kuvan tähän ruutuun. Ja kuten näitte, niin tosiaan se oli ihan täynnä nimiä se koko taulu, että siellä ei hirveästi ollut tilaa enää uusille nimille. Siinä sitten pystyttelin nopeasti kameran, pistin kelloon siihen, mä ajattelin, että mä otan aikaa nyt kuitenkin, että näkee vähän kauan, kun siinä menee tehdä haaste. Ja siinä sitten olin saanut kellon pystytetty ja sitten mä rupesin sitten oikeastaan suoraan siitä, vaan pistin kellon päälle ja rupesin syömään. Ja sitten oli semmoinen, siinä suurin piirtein puolesvälis haastetta huomaan sitten, että hetkonen, tai oikeastaan muija huomasi sen, että siis ei ollut kamera päällä. Eli tämmöinen amatöörimäinen virhe pääsi tapahtumaan ja mua harmittaa vieläkin se, että tosiaan näin kävi, mutta tosiaan pahoittelut nyt siitä, mutta siinä ei nyt ihan alusta asti näy se koko haaste, mutta koko loppuosa on sitten nähtävissä, että mitä siinä sitten loppujen lopuksi kävi. Eli se on nyt onneksi taltioituna ainakin tässä, ja nyt en sen enempää höpise, eli mennään sitten katsomaan haasteen, otetaan pienet sitten loppuyhteenvedot sitten tuon videopätkän jälkeen. Mennään videoon. No niin, tervetuloa VoiceOverin pariin, ja tässä nyt tämä video alkaa heti isolla hämmennyksellä, kun emäntä huomaa, että tosiaan kamera ei ole pyörinyt, ja siinä näkyykin, että siinä on reilu 4 minuuttia jo syöty. Tuossa on tosiaan, toi taisi olla 6. siipi, eli nyt tässä on vielä 2 vinksiä jäljellä sitten. Ja naamasta näkee, että ottaa aika kovaa pannuun, että ei ollut tuo kamera nyt sitten päällä. Mutta ei sinne sitten enää auttanut oikein valittaa, että se oli sitten vaan yritettävä syödä tuo haaste loppuun, mikäli se siinä onnistuu. Ja se oli sitten vaan tungettava kanansiipeä suuhun. Tosiaan, kuten tuossa aikaisemmin totesin, eli tämä siipi koostuu 8 vinksistä, joka on uitettu tuommoisessa Nagamoritz-kastikkeessa. Ja siis haasteen tarkoituksena on syödä nuo kaikki 8 siipeä, plus sitten lusikoida tuo kaikki kastike, mitä jää tuonne astiaan. Ja aikarajaa haasteessa ei ollut, mutta tietenkään ei mitään juomisia tai muita syömisiä saanut sitten ottaa haasteen aikana.
Ja tota, nuo Wingsit nyt ei mun mielestä sinänsä niin älyttömän tulisi, kyllä ne poltti toki, varsinkin nuo vähän alemmat, koska ne oli sitten tavallaan lillu siinä kastikkeessa, mutta esimerkiksi se ensimmäinen siipi, minkä mä otin, niin mä ajattelin, että onko tässä väärä kastike tai jotakin, koska se tuntui niin miedolta. Ja tuli heti semmoinen fiilis, että jaa, että no ihme, että tää oli näin moni suorittanut tämän haasteen, että kun tää on näin helppo, ettei tää polta edes. Tossa nyt sitten kaikki siivet on syöty tossa, semmoinen reilu 5,5 minuuttia meni. Ja sitten tota, siinä nuo oli vielä sormekki, ettei nyt varmasti jää sitten sanomista, ettei syönyt kaikkia kastikkeita, niin koitin sitten sormekki tuosta nuolasta puhtaaksi. Ja tota, mä pidän nyt äänet pois tästä videosta sen takia kans, ettei kuulu tuota taustaääntä, koska siellä sitten soi joku musiikki tuolla myös, niin siinä herkästi sitten YouTube heti puuttuu siihen jollain tekijänoikeusjutulle, sieltä jotain musiikkia kuuluu taustalla. Että se on vähän näissä ravintolajutuisena ikävää, että ne sitten herkästi sieltä kuuluu jotain musiikkia taustalla ja se sitten vähän sotkee tuota. Tuossa tosiaan nyt sitten pyyhin sormet, ihan ei siinä mitään kiertä, mä pyyhin sormet ja vähän koko siitteeni, että saan nuo soosit nyt, tuossa nyt sitten kaavin ne tuonne yhteen nurkkaan ja tota, valmistaudun nyt henkisesti vetämään sitten loput sitten naamaa, ja tarkoitus oli, että mä yritän nyt lusikoida ne mahdollisimman nopeasti, ettei sitten ja hirveästi pyöritteleen suuhun sitä. Ja siitä lähtee sitten soosit nyt ääntä kohti niin sanotusti. Ja tota, voin kyllä sanoa, että tuo soosi oli kyllä melkein se pahin osuus tässä haasteessa, että toi oli se, mikä sitten niinku oikeasti alkoi polttaa. Ja tosta lähtee nyt sitten niinku viimeiset lusikalliset, noin. Ja sitten vielä suu tyhjäksi ja sieltä aika. 7.41.36 oli siis aika mulla, ja siinä nyt vielä näkyy sitten tarjotin on, tai tuo kulho tai astia, mikä tuo nyt on, on tyhjä. Ja tota, sitten vähän naamaa pyyhkästään vielä. Ja tota, tosiaan tässä ei mitään jälkipolten juttua siis ollut tässä haasteessa, mutta mä sitten tuossa nyt hetken tuossa istuskelen ja tota niin tunnustelen tuota poltetta, mikä tuosta kastikkeesta lähti. Ja tota niin päätin sitten, että no mä nyt laitan sitten vielä sen 5 minuuttiakin pyörimään tohon, niin ei jää kellään mitään epäselvyyttä sitten, että selvisinkö. Tossa nyt näytän vielä noita siipiä jämiä, että niistä söin kyllä ihan kaiken niin kuin semmoisen syötävän, että nyt nuo kaikki luut ja tommoset niin kuin, mitkä rikkoo hampaat tyyliin, niin ne jäi vaan sinne vinkseihin. Ei ne vinksit ei itsessään ollut kyllä mitään isoja, että ne oli aika pieniä, kyllä täytyy sanoa. Ja tässä mä nyt sitten päätän vielä lyödä ton kellon pyörimään 5 minuutiksi, että otetaan nyt se jälkipoltekin sitten vielä tähän näin. Ja nopeutetaan nyt sitten tuota tätä osuutta tästä vähän näin, niin tässä ei nyt mitään ihmeellistä tapahdu kuitenkaan. Ja siinä nyt tarjoilija kävi sitten kysymässä, että menikö haaste, ja siinä sitten totean vaan, että joo, että valmista tuli, ja se lähti sitten hakemaan sitä tota maitoa sisältä. Kysyin tosiaan ennen haastetta, että saako maitoa, jos suoriutuu, niin. Joo. Oliko paha? No ei se nyt niin paha ollut. Eikö ollut? Ja se polttaa, mutta sitä tulista tullut syötä. No mutta se on aina sehän, että jos on tottunut tuliseen, niin se on joo. Tässä sain nyt sitten lyödä nimen paperiin ja tota niin laitan sitten vielä tähän videon loppuun, niin saatte nähdä mun nimen siellä seinällä sitten. Kävin ottamassa siitä kyltistä kuvan sitten, kun se oli siellä Hall of Famessa. Mut mä kiitän oikein paljon tämän haasteen kattomisesta. Palataan vielä vetään pieni loppuyhteenveto tuohon ja mä kiitän tätä voiceoverin puolelta. Se on kiitos ja morjes. Sieltä vielä peukut pystyy ja yes, moro.
No niin, voittohan sieltä tosiaan sitten tuli, ja tota, siinä nyt pistin vielä sitten loppuun kuvan siitä, että oma nimi on siellä taululla, että ei tarvitsisi sitten ihmetellä, että oliko se, että alku puuttu siitä, niin oliko siinä jotain huijausta mukana, eli tota, pistin vielä kuvankin siitä kyltistä teille, niin näitte sitten, että kyllä mä sen ihan oikeasti selvitin sen haasteen. Tosiaan vinksit nyt ei ollut mitään älyttömän tuli, siis ne itse siivet, sen ne meni aika hyvin alas, mutta sitten ne soosin lusikoinnit sieltä pohjalta, niin se oli semmoinen, että sitten rupesi kyllä polttaan oikeasti niin kuin vasta kunnolla. Mutta ei polte ollut mikään sietämätön, ja siinä tosiaan sai sen ison maitotuopin sitten vielä tota niin suoriutumisen kunniaksi, niin sai sitten helpotusta siihen poltteeseen vähän. Mutta tosiaan kyllä sen jälkeen, kun lähdettiin ajamaan siitä Vaasaan sitten Tampereelta, niin kyllä vatsa rupesi heittämään siinä kramppia sitten jossain parkanon kohdalla, että oli vähän ikävät fiilikset siinä kohtaa, mutta kyllä sitä selvittiin, että ei nyt ollut niin paha kuin Carolina Reaper nuudeleista tulleet krampit esimerkiksi, mutta kyllä nuokin ihan tarpeeksi ikävältä tuntui, että ei noin mitään mukavia ollut. Mutta joo, tosiaan nyt mulla on sitten voitot niinku tasan, että mulla on nyt 2 voittoa ravintolahaasteesta ja 2 tappioa. Jos et muuten ole sattunut näkemään tuota mun edellistä ravintolahaastetta, joka on viime kesältä tuo Mörköburgerihaaste Vantaan tuolta tuota Deluxe Burgeret pizzaravintolasta, niin tosta löytyy linkki, voitte käydä katsoa, miten sen kanssa kävi. Se oli melkoinen, se on isoin haaste kyllä, mitä mä oon varmaan tehnyt ainakin ravintolahaasteista, että se oli aika iso setti. Mutta tota joo, tämmönen setti tällä kertaa, ehdottomasti näitä ravintolahaasteitakin tulee lisään, kunhan vaan niin kuin pääsen, niitä nyt ei ole mitenkään yli hirveästi tarjolla täällä Suomessa, eli niitä ihan joka paikasta löydyi. Mutta joo, mä toivon, että te tykkäsitte tästä ravintolahaastevideosta, oli mukava pitkästä aikaa päästä tekemään tämmönen video. Ja tota, heittäköhän videolle peukkuun ja pistäkää kanavaa tilaukseen, jos ette vielä ole tilannut kanavaa, niin tota, sitten kannattaa muuten tuo kellonkuvake painaa sitten tuosta alalaidasta kanssa, jos tilaatte, niin saatte heti ilmoitukset aina, kun tulee uusi video. Tosiaan keskiviikkoisin ja sunnuntaisin tulee video toistaiseksi tällä kanavalla. Mut joo, mä kiitän oikein paljon katsomisesta jälleen kerran, oikein hyvää sunnuntaipäivän jatkoa. Me nähdään sitten keskiviikkona taas makutestin parissa ja sunnuntaina tulee sitten taas totuttuun tapaan uusi ruokahaastevideo. Mut mä kiittelen oikein paljon katsomisesta. Nähdään taas. Kiitos ja se on morjens!